No niin, oikein hyvää viikon alkua kaikille. Tässä nyt on tämmönen pien kulmaus tuota, joka on jäänyt syystä ja toisesta käsittelemättä. Ja nyt olisi tuota, tarkoitus tästä sitten vähän parsi sellainen jonkinnäköinen, ettei tää näytä näin kauhean rytöseltä. Ja tuota, puutahan tässä on aika pirusti. Ja tuota, sähkölinjakin täältä löytyy. Tuossa menee rajaa tuota. Ja no, tää nyt on aika selkeä rajalinja. Näytetään. Kävin tässä penkoomassa, että missä se menee se rajalinja, niin tässähän se nyt menee. Ja tästä nyt pitäisi sitten yrittää taikoa jonkinlainen tuota, jonkinnäköinen tuota. Että en tiedä kyllä miten tämmöstäkin lähtee oikein tuota tekemään. Tää nyt on silleen aika lailla tuota sekaa puustoa koivuun. Koivu on tuommoista pitkää keppiä ja kuusta tässä on. Nää alle jääneet kuuset on armotta. Laattuvuus mennyt tommoseks yhdeksi mytyyks. En tiedä mitä tästä tulee. Ja kaikki puut nyt kyllä menee samaa pinoa energiapuuhun. Tässä ei niin paljon tätä puuta tule, että näitä kannattaisi ruveta ottaa erilleen ja ruveta tekemään tukkia ja kuitua vaan tuota. Tässä on tota kaikkea haapaa ja koivua ja kuusta ja voi olla lahua. Samaa ne on sitten pistää tuonne energia, kun jos tästä kaksi kiintoa tulee ja kuusi tukkia, niin eihän sitä kukaan ota vastaan. Niin sit tässä nyt mitään isosta tilipussista ole kyllä kyse. Mutta katsotaan, aika pirusti on tuota puuta ja tuuleekin aikamoisia tuulen puski. Onneksi se nyt sentään tuulee tosta poispäin tuosta sähkölinjasta, mutta kyllä tässä silti saa tuota tarkkana olla, että ei linjan päälle tällätä. Ja tässä tää varsin muuttuukin sitten tämmöiseksi tiukaksi. En tiedä mitä tästä tulee. Katsotaanhan tuossa tunnin kahden päästä. Tai kolme tai neljä. Siellä onkin melkoinen koivu. Joo, ei se auta kun lähtee louskuttaa. No niin, nyt täällä oikein aurinkokin paistaa ja katsotaan tuota, mitä mä oon täällä peikkometsässä saanut aikaa. Se rupee nyt näyttämään tältä. Annan tää huomattavasti erinäköinen, mitä tää lähtötilanne oli tuota ja en tiedä miten minä nyt tässä onnistunko vai menikö tää nyt ihan vihkoon koko homma tehdä tämmönen peikkometsän näköinen tästä. Ja kai tää nyt jotenkin menettelee, että puutahan täällä on pirusti tuota ihan tämmösiä hyvän kokoisia kasoja. Ja tässä piti koittaa aina tähystää nää huonot rungot pois. Tuossakin oli kääpää kyljessä. Muutenkin tuonne yläilmoihin sai sitten kateella. Ja tuota, mulla itellä nyt kypärä ihan varotommeen pitää enää päässä, kun tuossa kalliolla on noita haapoja aika lailla, niin sieltä saattaa noita pudota noita kuivia oksia tai muuta, niin eipähän putoa suoraan päälakeen. Mutta täältä tämä nyt sitten niin kuin näyttää. Tää vielä jatkuu tää savotta tuonne tie ylite ja tuonne toiselle puolelle
siellä nyt oikein on mitään semmoista, siellä on sitten mitään semmoista näkemisen arvosta oikein ole. Ja tässäkin nyt fiksusti koittaa näitä puita kaadella, että ne sais silleen järkevästi kasoihin nämä puut. Ettei kaada yhtä kaada tuonne ja toista tonne ja kolmatta tonne ja neljättä tonne. Että ne sais silleen järkevästi, ettei no ristiin rastiin. Ja tässä nyt on silleen ihan selkeästi kuitenkin nämä kasat. Ei luulis ajomiehellä oleva nokan koputtamista asiaa. Ja tässä nyt näkyy tätä vyöhykekasausta, kun tässä menee uraani. Niin tuolla sitten on nuo kasat tuolla kauempana urasta ja pitkäulotteinen kuorma, niin sitä hyvin yltää ottaa. Joo, ja kalliohan se varsin mielenkiintoinen olikin tehdä, kun kapulaa oli aivan pirusti tuolla rinteessä. Mitä tuossa varmaan tuhannen runkoa poistuma hehtaarilla. Ja sitten kun se on tämmöistä pirun pitkää puuta, niin se kyllä sitten, mutta en tiedä. Tällä nyt mä vielä painotan tämä, että tällähän nyt ei sellaisia taloudellisia arvoja ollut tällä hakkuulla. Että enemmänkin tää oli tämmönen maisemointi, ja minä nyt sen toteutin oman näköiseksi tämä maisemoinni, että tänne jäisi vähän sekametsä, että se näyttäisi semmoiselta peikkometsältä. Joo, kyllä se aika hyvin muuttui. Täällä oli kyllä vaan täällä rintässä liikkuminen pirullista, kun täällä on tämmöistä kivilouhikkoa, niin ei ollut ehkä se kaikkein miellyttävin ja mukava paikka kaadella ja katsoa näitä runkoja, mutta kyllä ne nyt siinä sitten meni. Ja sitten kun täällä oli tätä pirun kuivasta oli ristiin rasti, niitä sitten sai ryskää kanssa ja yhtäkään puuta ei mennyt sähkölinjalle. Se on erittäinkin hyvä. Ja tonne pitäisi sitten jatkaa tonne toiselle puolelle tietä ja sitten tie ylite mennä tuonne. En tiedä mitä tästä tulee. Ja nääkin on mielenkiintoisia, kun täälläkin oli valmiiksi jo konkeloa puuta, niin joutui sitten vähän tunkilla avittaa kyljestä, että junttaa ne piikit siihen ja sitten sillä työntää, ja että se pyörähtää se runko, niin sillä tässä aika monta konkeloa laukasi, että tunkilla painattaa. Sitten se pyörähti ja putosi tuonne alas. Kyllähän tää vielä aika tiukaksihan tämä jää, mutta ei tästä nyt oikein tästä kallion vierestä hirveen enempää ottaa. Se on sitten eka tuulen puska, niin ne on tuossa linjan päällä kaikki. Että vähän otettava sitäkin huomioon, että se ehkä tässä kaikkein parhaiten tässä kivikko rinteessä kautta kalliolla tuo puu pysy pystyssä. Mutta tämmöstä täällä. Kyllä siinä ajomiehellä kuorma tulee nopeasti täyteen. Ei tarvi haiskella yhtä puuta sieltä yhtä toista tuolta.
Ja tuota, ei siinä tämä ihmeempää. Tää nyt oli vähän tämmönen ennen jälkeen video. Että mitenkä se semmonen näkö maisemointihakkuu kautta peikkometsän teko onnistuu. Että katsotaan mitä tää sitten näyttää jonkun vuoden päästä. Että on sitä pahemmassakin paikassa tullut sahan kanssa nujuttua. Että tämä nyt vielä mikään semmonen mahdottomuus on tämmönen. Se on vaan toi pirullista, kun joutuu menee ees taas tätä rinnettä kiipeämään. Puut kun ne on tuonne tota alarinteeseen ja joutuu kaatamaan, niin sitten kun ne on mutkalla oikein, niin niitä sitten katkoo tuolla louhikossa. Mutta vielä tässä toistaiseksi terveenä ja hengissä ollaan, että eihän tuo nyt vielä mitä ollut, mutta tää nyt on tämmönen vähän pidempi höpinä pätkä, että onnistunko vai en. Lähtökohtiin hei ihan ok, mutta tiiä sitten tuota, että onko tää nyt hyvä vai ei. Mutta eipä mitään, viikon jatkoja kaikille. Täytyy vielä mennä tuonne tien toiselle puolelle kolistele. No niin. Tässä nyt on vielä tämä, mitä tässä lopuksi katsottiin. Minä taisin sanoa, että on vähän epämääräisen näköinen. Ja tää tämmöseks kunnon peikkometsäksi jää tämäkin, että hirveä määrä täällä oli poistumaan täälläkin. Ei sitä jotenkin tuntuu, että niin hidasta hakatakin tämmösiä, kun sitä Puutavaraa on vaan niin pirusti, että ja tunkilla saa painattua melkein joka runko, kun saa semmoista pitkää piiskaa, että eivät oikein tahtoneet tuolta lähteä kaatumaan. Joo, eiköhän tässä nyt ole peikkometsästä ihan tarpeeksi juttu. Joo, ja sehän minulle tuli kanssa mieleen tuosta tuulisesta kelistä, että parhaimmillaan tommonen, joo, tommonen hyvä tuulenpuuskat ja tuulinen keli, niin parhaimmillaan se on oikein, että se jouduttaa sitä työtä niin mahdottomasti, kun ei tarvi millään vänkärillä auttaa kaadossa, että se puu lähtee sen tuulen mukaan kaatumaan, kun ottaa purua pois välistä. Mutta tuossa tuli mieleen yksi tämmönen tapaus. Minä olin tuota tielinjaa hakkaamassa auki, ja siinä tuota koko päivä oli, se oli tuota silleen ihan reippas tuuli kävi koko päivä silleen tosi tuota kovaa, ja monet on varmaan nähnyt tuota sen puutavara-autoilija Toivo Kesselin, kun se on siellä puulaanissa kuormaa sen puutavara-autonsa kanssa, ja sitten se kuormaa sen kuorma ja se katsoo, että tuossa on kyllä niin vähän puuta, että uutta reissua ei niiden takia tulla tänne asti tekemään, että kyllä kaikki kyytiin. No, minulla oli vähän samanlainen tilanne siellä tielinjahakkuulla. Hakkuulla siinä oli kanssa viimeiset puut ennen kuin se mihinkä se risteys siihen uudelle tielle oli tulossa. Se liittyi
semmoseen tota, oliko se nyt valtio ylläpitämä tie siinä. Ja no siinä tota navakka tuuli oikein kävi ja siinä oli semmosia 1,5 motin petäjiä pystyssä ja ne tota ei paljon ollut tota väärää suuntaa kallellaan sinne tielle, mutta minä ajattelin siinä, että tänne asti en kyllä 5 puun takia kyllä enää tulee, että kyllä nämä tästä tänään lähtee. Että sitten minä sinä taljan pistin niihin puihin yksi kerrallaan ja talja ja tunkki yhdistelmällä ja minä niitä tota rupesin kiskomaan ja oikein paksu siinä tota paksu pitopuu oli ja ettei se tota lähde niijaamaan itseään mihinkään muuhun suuntaan ja se vastatuuli just silloin iltapäivällä rupesi oikein yltymään ja niitä vuorotelle taljaa ja tunkkia siinä tota kiilasi ja se oli jossain vaiheessa, että se puu oli tämmössä 45 asteen kulmassa tuota ja tuo välillä tuntui, että se tuuli kun kiihtyy, että se kampee itsensä pystyy, että sitä tosi pitkään sai sitten tehdä töitä niiden 5 puun kanssa, että ne oli pitkällään ja tuota, kyllä minä ne lopulta sitten sain, mutta kyllä siinä aikaa palo, että se olisi kyllä harmittanut vaan seuraavana päivänä sitten tulla 5 puun takia. Että kun ne olisi tyynellä kelillä, niin sehän olisi ollut pari minuuttia per puu, kun ne olisi ollut pitkällään. Mutta siinä se tuota, ajankäyttö taas 10-kertaistui yhteen runkoon. Että välillä se tuuli teetättää kyllä niin mahdottomasti sitä työtä, että sitä ei uskokaan niin kuin sen kokoa.